Moikka ihkudaat siellä. Täällä on vielä keskiviikkoilta. Ja maistoin sitä Valion herkkumussitruunaa. Ja se oli makeeta. Ja tää on siis ihan tämmöstä Tarjan sisäpiiriläppää tää, että tosiläskit pystyy syömään. Mutta nyt meinas tälle tosiläskille olla, tiettekö, niinku tiukka pala. Joten mä hain siihen muutaman mustikan tai aika montakin pensasmustikkaa päälle. No ei muuten aika hyviä pensasmustikoita nyt, kun välillä saa semmosia, niin kuin, että hei, missä maku? Niin oli ihan ok. Ja sitten siinä oli, olikohan se sitten niin kuin ruotsinkielinen nimi, mutta jollain kielellä oli niin kuin amerikkalainen mustikka. Toinen nimi. Mutta joo, tosi makee, tosi hyvä. Mutta sitten noi taitto onneksi vähän noi mustikat tossa sitä. Ja mun täytyy nyt muistaa noin mustikat tuolta syödä, ettei ne mene huonoksi. Vielä ei näyttänyt huonoilta. Sitten mulla on täällä maistelussa vesimeloni, mansikka, Jaffa Juice. Mä näytin tän joku päivä kaupasta ostin ja tää on hyvää. Tämä on hyvää. Enemmän hedelmämehua. No, se vesimeloni tässä niin kuin maistuu. Mä olen imuroinut vähän. Mä olen imuroinut makkarin. Keittiön. Ja eteisen käytävä. Siskonpetihuoneessa ei ole imuroitava, eilen vähän sutassa sitä patjaa. Mulla on peitot siellä taiteltuna, niin mä voin sitä patjaa vähän katsoa, että onko siellä roskia. Ja Emmalla on vähän sairasteltu, katsotaan kuinka onnistuu viikonloppu, että tuleeko. Mutta kyllä Emma siellä oli haaveillut kun, ja muisti, että Rekski on tulossa ja sanoi, että voisi pitää siellä isännän kanssa semmoisen viikonlopun, että ollaan vaan sisällä ja katsellaan sarjoja, kun ei tarvitse pissattaa ketään. Niin toivottavasti onnistuu ja toivottavasti muksut tulee mummulaan. Ja mitäs tässä muuta? Hyviä uutisia tuossa yhden ystävän lapsella oli tuossa terveysongelmia ja mä nyt siltä lapselta kysäsin tuossa, että mikä on tilanne ja asiat hyvin siellä, niin tuli niin kuin putos kivi sydämeltä siinä kohtaa, että ihanaa, hyvä. Ja sitten oli yksi noiden muksujen serkku, kyseli häneltä. Mimmulta kyselin, että mitä sulle kuuluu, kun Mimmu asuu niin kaukana, eikä ole tuossa, niin kuin mä en ole paljon pyörinyt tuo nurkilla, että olisi niin kuin nähnyt, niin kyselin ja tuli nyt sekin, kun olen miettinyt, että mitähän sille kuuluu, sille tyttöselle. Tuli se hoidettua ja tosiaan on niin hyvä mieli sen ystävän tyttären puolesta, että kaikki hyvin. Sitten taas toinen ystävä tuossa, niin on terveysongelmia ja kovasti on niin kuin semmoista huolta hällä. Niin tuossa nyt kuuntelin tänään puhelimessa ja kun tuossa lähiaikoina menee uudelleen sairaalalla käymään ja tuossa asiat etenee, niin sanoinkin, että soitellen tai piikkaa, niin mä soitan, että voidaan jutella sitten, että miten meni ja mitä oli. Ja sitten kun saa tuloksia, niin miltä näyttää. Mä näitä mulla tausjohtoja täällä katso, että ovat suorassa. Niin vähän tuommoista kurjaa, mutta toivotaan, että kaikki kääntyy parhain päin. Mulla oli jotain muutakin mielessä. Asuntoja vähän kysely, kaksioita kyllä löytyy. Ja nyt mä kysyin tuolta meidän vuokraisännältä, että olisiko sillä kuitenkin tuolla sitten lähempänä keskustaa. Ja kyllä se lupasi jotain kattoa. Nyt täytyy sitten vähän joka viikko kysästä, että mikä puuki, että onko mitään tiedossa. Koska noi kaksiot, mitä mä niin kuin nyt kysäsin, niin oli niin turkasen kalliita.
että mä luulen, että kelakaan ei hirveästi innostuisi siitä. Että siis voisi olla, että luulen, että käy niin, että jos muutan kalliimpaan kuin nyt olen, vaikka siis kun mä asun nyt kolmiossa, mutta niin mulla on pienempi vuokra kuin olisi kaksiossa siellä, niin Kela ei välttämättä niin kuin siihen sitten minkäänlaista miksikä sitä sanotaan, muuttoapua tai takuuvuokraa, niin sitten rupeaa katsomaankaan, jos on sillain, että mä laitan uutta laastaria mun sormeen, tää vuotaa aina pikkuhiljaa tää kynsi. Niin mä luulen, että Kela ei välttämättä tykkää ja mä en mielelläni isompaa vuokraa maksaisi, kun nyt maksan. Nyt täytyy nyt tässä katsoa. Mä yritän meitin isäntää, eli vuokraisäntää, niin nyt sit muistutella ja kysellä, että mikä on tilanne. Mutta asuntoetsintä on niinku vauhdissa ja pakkaaminen on nyt niinku semmoinen, että kyllä, Tarja, voisit alkaa tiettyjä juttuja pakkaileen pois. En tiedä, mitä se pätkii nyt. Meinaan äsken oli joku kuvapätkä se tuossa. En tiedä. Mutta tosiaan, kyllä se on ihan nyt oikea juttu se muuttaminen. Tässä mä nyt häärään niin kauheasti. Äsken kävin olkkarissa ja puhuin samalla puhelimessa ja totesin siinä, että meillä kaikuu olkkarissa. Seinältä on lähtenyt kuvia, melkein kaikki. Siellä on vaan isoimmat kuvat, Elviksen ja Saanan taulut ja iso lasinen Elvis-kello. Niin meillä kaikuu, ei haittaa. Joo. Vähän on semmoista muuttokuumettakin nyt. Kun nyt on niinku selvinnyt justiin, että puuilosta saa sen peräkärryn ja muuttomiehet mä saan ihan varmasti jotenkin järkättyä, että saan kyllä muuttomiehet ja muuttoauto on emman auto. Kyselin sen jo sillain. Niin kyllä, tässä on nyt ruvettava sitten katsoa juttuja. Aina kun pystyy jotain laittamaan pois, niin täytyy laittaa. Näillä me mennään. Hirveästi mulle ei ole turhaa, koska mulla on kaikki tässä asunnossa, paitsi sitten mulla on kaksi polkupyörää alhaalla. Se, joka täytyisi laittaa vielä kuntoon, se vaihderat, joku siellä ratas, mikä lienee, ja sitten se, mikä mulla on käytössä. Ihan hirveästi ei ole tavaraakaan sitten. Kyllä, tämä vaan nyt on tämmöistä. Täällä on ihan hyvä fiilis. Ajattelin tulla teille höpöttää justiin, muistakaa pitää teidän läheisistä huolta. Muistakaa, hei, pitää niin kun ystävät lähellä ja kysyä, miten voit. Ja jos on jotain vaikeuksia, niin olkaa tukena, kuunnelkaa. Ja muistakaa niin kuin iloita toisen puolesta ja just se, että kertokaa, että ne on teille tärkeitä ne ihmiset. Se on niin kuin tosi tärkeä juttu. Ja ei mennä riidan kanssa nukkuu, koska koskaan ei tiedä, että jos seuraavana aamuna ei sitten herääkään. Niin kuin mulla tosiaan se yksi ystävä lähti, mutta me ei oltu riidoissa ja se oli niin ihana, että ei oltu. Niin oli niinku semmoinen hyvä mieli siitä, että tiesi, että oli tärkeä ihminen mulle. Niin pidetään hei läheiset siinä lähellä me nähdään huomenna taas, palataan. Eli tää oli keskiviikkoilta ja mä jatkan tätä torstaina. Good morning, good morning. Se on torstai. Heräsin 10 jälkeen ihan itse. Eli siis mä en muista mihin aikaan mä oon pistänyt itteni nukkuun, mutta yes. Hyvä yö. Nyt on mennyt hyvin. Ai että mun tarvitsisi muroida tää mun sänkykin. Voi kun muistaisin.
Voi kun muistaisin. Mulla on nyt imurointiurakka, eli mä taidan. Ja sit mun täytyy tää mun toimisto tästä raivata. Mulla on tässä vaikka mitä. Mulla on aina täällä kirjekuori, johon tulee noi suttupaperit, jotka menee paperinkeräykseen. Mä keräilen aina kirjekuoreen niitä. Nyt oli tommonen iso. Iso tossa täällä. Sitten täällä on kyniä, saksia. Sitten kynäpurkki. Ja tarroja ja kalenteria ja rahapussikin. Se on siis todella tärkeää pitää rahapussi vieressä öisi. Se on ihan, kun ei koskaan tiedä, koska sitä tarvii. Näin. Voi mätä mun kanssa. Mut mä siistin tän tästä. Sitten mä teen tähän viereen tytöille pedin. Ainoa on se, että jos Janna nukkuu täällä mun ja Saanan kanssa, niin sit me lisätään tähän yksi tyyny ja yksi peitto eri päin. Koska Janna on semmonen hyöriä pyöriä. Jos me ollaan kolmen rinnan, niin me kaksi ei nukuta kunnolla. Janna ei voi sille tietenkään mitään. Niin me on sitten Jannalle selitetty erittäin lempeästi, että me halutaan, että sun pää on tuolla ja jalat meihin päin. Silloin meidän on helpompi nukkua. Ja yksi yö on menty sillä lailla, mutta sitten oli joku muu yö, niin Janna on nukkunut poikien kanssa. Sitten me niinku haetaan tuolta Jannalle tyyny ja peitto tohon sitten keskelle, jos hän täällä nukkuu. Mutta tosiaan mun toimisto täytyy nyt tyhjentää ja imuroida vähän tätä patjaa. Ja sitten mulla on tuolla olkkarinimurointi. Ei oikeasti kauheasti ole sitä muuta imuroitavaa. Vessa mun täytyy sutasta läpi. Se mun täytyy ne muistaa. Ja katsoa toi eteinen, että onko se hyvä. Mutta ei kauheasti hommaa. Pölyjen pyyhinnän on niin kuin nyt, että mä teen sitä sillä Swifferillä silloin, kun siltä tuntuu. En ole harjannut viehiuksia. Mä en ole näihin laittanut niin kuin yhtään mitään pesun jälkeen. Tököttejä siis. Ja nämä on hyvät. Me like. Vähän vaan vie pituutta lisää. Mut joo. Täällä on ihan hyvä päivä. Meillä on illalla live. Ja nyt muistin siitä Instassakin mainostaa, että live. Toivottavasti tulee paljon väkeä, hyvä aihe, vaihdevuodet, ja jos vaan pystytään olemaan toisillemme vertaistukena, niin se olisi niin kuin tärkeää. Ja sitten täytyy kysellä, että mitä aihetoiveita on. Kaikkia mä en ota käsittelyyn, koska mua täytyy vähän kiinnostaa ne, tai sitten täytyy niin kuin jotenkin katsoa, että niin. Täytyy vähän selailla ja miettiä. Ensi viikko on edelleenkin auki, mutta me jutellaan siitä tänään, että katsotaan, että mikä tai sitten mä lyön sen lukkoon itsekseni päivällä. Katsotaan. Kun et täällä itsekseni puhunut, niin haukotuttaa. Mutta ei mitään, hei, me palataan vielä tänään. Haudi. Pistin tämmöisen pannan, mutta se tuntuu kuitenkin painavan tuolta jostain. Miksi sinä painat minun päätä? Se ei ole kivaa. Älä ole elkeä. Hei, juteltiin tuossa Anselikan kanssa. Ja sitten vähän googlettelinkin ilmeisesti edelleenkin semmosia on. Niin voitteko kuvitella Kiinassa avaimenperiä, joissa on elävä pieni kilpikonna tai pieni kala tai salamanteri. Ihan tajutonta. Tuottavat onnea. Siis kun tämä tuottavat onnea juttu, niin sähän voit keksiä ihan minkä tahansa ja päättää, että se tuottaa onnea. Kyllähän mikä tahansa tuottaa onnea, kun sä vaan päätät, että se tuottaa onnea ja uskot siihen. Mutta siis voiko, siis ne elää niissä liemissä kuukaudesta 3 kuukauteen.
tai niin, ne kituu niissä liemissä. Se ei ole mitään terveellistä. Sä et pysty ottaan sitä sieltä ja päästään vapauteen ja se elää sen jälkeen. Siellä on myrkkyjä. Siis miten julma ihminen on? Toi on jotain ihan tajutonta. Ihan sama kuin on sitä, että karhu pidetään häkissä ja siltä otetaan sappinesteitä. Kun sitäkin uskotaan, että se vaikuttaa johonkin. Toi tommonen, enkä mä sano, että se on pelkästään Kiinassa, mutta just toi tommonen ajattelumaailma, niin hei ihan oikeesti. Se on niin kuin niin pimeetä. Mä kattelin AliExpressiä, kun sinne laittoi, että live jotakin. Siellä on siis, oli kuvia, että on niin kuin kaksi kalaa, ja ne näytti kyllä ihan eläviltä. Siis ihan oikeasti myydäänkö tämmöisiä vielä? Ja silloin kun Kiinassa oli olympialaiset, niitä oli kuulemma sielläkin myyty. Myyty turisteille. Ei voi ymmärtää. Ei voi ymmärtää. Mutta toivottavasti on vähenemään päin tämmöinen. Mutta siis miten julma ihminen on ja semmoinen itseriittoinen, että minä tässä kuulkaa niin kuin päätän, että tuommoiset pikkuelukat ei niillä ole mitään väliä, että tostahan pistetään ja kidutellaan niitä. Ja muutenkin on justiin, mitä mä nyt olen tuo Amerikoissa katsellut, just noita Aasia-marketteja, että kuin siellä niin kuin niitä eläviä eläimiä pidetään pienissä ahtaissa tiloissa ja erittäin niin kuin tuommoisessa, niin itse mietityttää, että voi kauhea. Kamalaa, kamalaa. Onneksi Suomessa on niin kuin tietoa asioista, ihan pelkästään teuraskuljetukset on niin kuin, siis että se pitää joka vaiheessa tuotantoeläimen elämä pitää olla hyvää. Myös siinä viimeisessä kuljetuksessa, kun tuollahan on maailmalla, niin ei välttämättä ne kuljetuksetkaan ole kauhean inhimillisiä. Ja varmasti epäkohtia on Suomessakin edelleen. Mutta sitä just kannatan, että pitää olla niin hyvät olot kuin vaan voi olla. Et eläimistä pitää huolta, ne ei pysty huolehtimaan itsestään. Ja sama lemmikit, ota lemmikki, jos pystyt huolehtimaan siitä, jos sulla on rahaa viedä se eläinlääkäriin, jos sulla on rahaa ostaa sille optimaalinen paras ruoka, mikä tukee sen terveyttä ja just niin kuin, että pitää olla varaa, ei voi vaan ottaa jotain lemmikkiä sen takia, että oi kun se on sulonen ja mä haluun to. Että se on tommoset avuttomat niin kuin eläimet ja lapset, ne menee aina edelle, niin kuin puhutaan raha-asioista. Että jos ei ole itselle ruokaa, tai siis jos on ruoka tiukilla, niin elukoille ostetaan ja lapset ruokitaan. Itse voi olla sitten vähemmällä. Näin se on niin kuin ajatus meikäläisellä. Ja tuli vaan tuossa mieleen ja googlettelin ja kattelin, että oliko vuonna 2015 viimeisin juttu, minkä niin kuin löysin tuolta juttuja netistä. En hirveästi selannut, mutta vähän menin. Ja tosiaan AliExpressissä niin kuin live fish, kaksi kalaa. Mut mä en ole varma, kun ne oli ihan valokuvia, että oliko ne oikeasti live, mutta live siinä luki. Ei voi tajuta. Ja sit hei, kultakala ei elä missään maljassa yksinään. Se on kai toi ryhmäkala, siis miksikä niitä sanotaan, parvikala tai sillä ja tosiaan ei mihinkään maljaan. Että kaikkien eläinten kanssa kannattaa niinku miettiä ja just kaikki jyrsijät ja kaikki, että meilläkin se pieni kääpiöhamsteri, sillähän on nyt superiso terraario, mutta niinku, sillä pitää olla tilaa. Ei riitä niinku tämmönen, että pitää olla sitä mahdollista tilaa myllätä ja mennä. Mennään muuten kattoon, onko meidän herra nakki elossa. Siis kyllä mä nyt uskon, anteeksi kun taas meni kameran eteen. Kyllä mä nyt uskon, että meidän herra nakki on elossa, mutta hän on nyt niin hiljainen ollut. Hyrrä tossa kyllä toimii. Jaho, vaihdetaan kameraa. Dodi, siellä on hänen koppinsa ja otetaan toi kivi.
Jokin tuossa nyt. Ah, se on toi heijastus. Kivi, sit me nostetaan tätä koppia ja hän sitten, siellä mä oon nukkumassa ja miksen saa nukkua, anteeksi. Anteeksi, mä varmistin, että onko sä elossa. Mä varmistin, että sä oot elossa. Moikka kultaa. Moikka kultaa. Katsotaan sulle toukkaa. Mitä se mummeli nyt pistää? No sä oot ihan uninen. Nyt sä oot ihan uninen kulta. Tuus tänne. Täällä olisi sulle toi toukka. Tuu hake, kun täällä olisi tää kamerakin. Mutta kun hän on ihan uninen, no moi. Noi. Kyllähän on hengissä. Hyvä homma. Se on vaan aina välillä tarkastettava, että ollaanko. Mä laitan täältä nyt muutaman madon sitten piilo. Mä annan hänelle nyt toisenkin. Te ette näe, mutta mä laitan tässä piiloon näitä toukkia. Hän saa sitten etsiä, kun hän on hereillä ja jaksaa. Mutta mummeli tuli herättään pikkuuko. Niin, mummeli tuli herättää. Ei tommonen oo kivaa ollenkaan. Mä vähän siistin tätä hiekkaa. Otetaan noita puruja ja kakkaa pois. Pistetään kokonaan uusi hiekka. Ei jaksa räpeltää. Meillä on niin paljon hiekkaa täällä. Otamme täältä. Tämä täytyisi pistää uuteen pussiin tai johonkin purkkiin. Toi hiekka, se on niin hankala. Siellä on pikkuherra. Pikkuherra on aika hyvin ruokaansa tuolta tyhjennellyt. Me laitamme. Meiltä lähti pikkusen tonne Saanan kaverille. Saanan kaverilla Nealla on ainakin pupu. Niin lähti noita toi... Lahjotti toi Monsteri herkkuja sinne, kun meillä on niin paljon noita. Mä ajattelin, että ei kerkiä menee mikään vanhaksi. Niin me annettiin pupulle herkkuja vähän. No, pari patukkaa ja sitten jotain noista herkkutyynyistä. Ja sieltä muuten äsken löytyy yksi mato. Tää Monsteri Hilmeri ei tykkää näissä putkis olla. Meillä on aikaisemmat tykännyt olla. Et ihan välillä nukkunutkin putkissa, mutta hän ei välitä. Häntä ei jaksa kiinnostaa putket. Toi ruokakippo on tossa, että sitä käydään tyhjentelemässä välillä. Ja sitten on tosiaan hiekka, missä voi peseytyä ja vesipulloja. Hyrrä, missä voi juosta. No niin, tuliko sinne uusi tyyny? Joo. Ja vähän uutta jyvääkin. Joo, pähkinääkin. No ne. Taisi napata sieltä yhden pähkinän tuonne pusseihinsa. Eli huomaatte, niin hän tuonne poskipusseihin niitä kerää ja vie jemmaa. Ihana. Minä olen ihana pikkuinen ukkeli. Monsteri Hilmeri. Hilmeri Helmerin poika Hipsuvarvas. Hän on 1,5-vuotias nyt. Mitä? Joo. Joo, siis onhan enemmänkin. 10.6.22 syntynyt. Kesäkuun lapsosia. Kaksonen olet. Joo. Kaksonen on. Se on hyvä horoskooppi. Kaksonen on valla hyvä. Noi. Kiva nähdä, että heppu on hengissä. Joo, hengissä oot. Se on välillä katsottava, jos ei kuule, että sä puuhastelet. Kyllä mä oon huomannut, että ruokaa katoo, mutta en oo nähnyt. Noniin, hän taitaa mennä nyt nukkuun. Haiseeko toukka? Nyt taitaa jossain haista. Tuleeko nenään toukahaju? Vai meikö nukkuu? Se tulee se toukahaju varmaan nyt nenään, eikä tiedä, mistä se tulee. Johonkin tuohon puruihin mä sen piilotin, en muista enää. Mut tämmöstä. Hän on ihana. Hän on ihana pikkuinen.
Hän on ihana pikkuinen ja nyt hän menee nukkumaan. Minä olen nyt syönyt ja menen nukkuun. No niin, tulipahan katsottua herraakin välillä, että kaikki on ok. Mulla on täällä ruokailu menossa, mutta mulla on vähän maha täynnä. Niin en ihan hirveästi nyt. Se on pakko niin kuin nyt opetella siihen, että jos vatsa sanoo, että no, niin sitten lopetetaan eikä niin kuin anneta silmien vetää tai mieliteona. Tää panta mua hämää, kun se painaa. Voi voi, on tää kuka. Se on Tarjan elämä tämmöstä. Hirvee vaikeeta. Mä oon imuroinut, mutta mulla on tuo olkkarissa imurointi kesken. Siellä on muutama helmilattialla, jotka mun täytyy poimia ennen kuin imuroin. Ja noita koruhelmiä. Ja sit mennä se loppuolkkari siitä, niin sit on imuroitu. Et ei ole mitään hätää, mä teen sen jossain vaiheessa. Ja ton pedin tein tohon viereen ja nyt on siistiä. Siistiä. Paitsi toi mun työpöytä tai toi tommonen pöytä tuolla, niin se on pikkusen semmonen sekasen näköinen, mutta antaa olla. Joo, mä sen laitan jossain vaiheessa. Joo. Toisaalta haluaisin meikata, mutta ei jaksa. Mä laitoin tänään tämän ihanan päälle ja sitten tämän setin. Korvikset ja kaulakoru sopii hyvin tähän. Tää on tää ihana. Tämmönen mekko, jossa on sitten tämmönen helma. Ja tää on siis suht lyhyt, mutta tää on muuten semmonen, joka menee myös kesällä. Tää on ilmava ja sit nää hiat on ihanat tässä. Ja siis tää menee tosiaan ihan vaikka tää on tämmönen neule, niin kesällä. Ei varmaan ihan helteisimpänä päivänä, mutta aion kyllä koklata, että miten onnistuu. Joo. Täällä Tarjalla kaikki hyvin, hyvä mieli. Tässä on googletellut ja siis mitä mieleen tulee, niin aina teen tossa ja kirjoittelen ylös. Mulla on tää yksi vihko, johon mä täällä on semmosia sivuja, mitkä pidetään täällä ja sitten välillä kun tulee jotain, niin tää on vähän niinku suttuvihkona mulla. Ja muistivihko. Mä yritän nyt niinku tätä tämmöstä noudattaa, että mulla olisi niinku paperia tuossa koko ajan käsillä, että jos mä jotain muistan, niin mä voin laittaa ja pitää asioita ylhäällä ja vetää listasta yli, kun on tehnyt. Mut joku sitä kyseli rohkeutta ja mä vastailinkin siihen, että miten on niin rohkea ja uskaltaa niin kuin olla. Niin oikeesti, älä mieti mitä muut sanoo. Se ei ole ylimielisyyttä, vaan se on itsevarmuutta. Tee juttuja, mitkä saa sut hyvälle tuulelle. Tykkää itsestäs. Ja älä, että jos sua kiinnostaa joku, että mä haluaisin nyt laittaa tosiaan sitä lilaa poskipunaa ja mä haluan laittaa jotain sillä, että se oikein näkyy, niin go, laita. Jos sä haluat, siis kun onhan niinku semmoista niin sanottua, mä nyt käytän sanaa goottimeikkiä, mutta siis minä en mitään virallisia noita termejä tiedä, mutta jos sä haluat vetää mustan meikin naamalle, niin vedä. Joillakin meikki saattaa olla suoja. Ja sekin on ok, jos se on se sun suoja, että sä pystyt lähteen ulos ja näin, niin ihan ok, että en sano sitä. Mutta se olisi ihanne, olisi se, että sä pystyt liikkuun meikittä ja sä pystyt liikkuun semmoisella meikillä, mikä sua huvittaa. Ja se, että sä pystyt laittamaan semmoisia asuja, mitkä sua huvittaa, mistä sä tykkäät, semmoisia asusteita, mistä sä tykkäät. Vaikka olisit ihan niin sanotusti hölmön näköinen. Siis en mä tiedä, voiko sanoa, että on hölmön näköinen. Mutta siis just mulla on noi tosi isot korvalaput. Niin mitä sitten, jos se näyttää hassulta? Mä tykkään niistä ja ne on lämpimät. Niin, justiin, että ei tämän ikäinen voi enää tommosia. Höpö. Ei kato ikää. Voi tehdä vaikka mitä, vaikka missä iässä. Toi painaa nyt niin, että mä en sitä halua pitää. Mulla on noita pantoja tuo iso kasa, mutta täytyy niitä pikkuhiljaa aina noille lapsille sitten lykätä.
Tai sitten kun Emma pistää kirpparipöydän, niin laittaa halvalla eteenpäin eurolla, euron panta eteenpäin niitä. Joo. Hei, niin. Tuolla on myös, että voisi pistää palkintoon, koska eihän... Niin. Mullahan on siis tulossa siis jossain vaiheessa arvonta järkätään. Niin minähän voisin tuolta nyt ottaa niitä pantoja, mitä tuossa en ole edes käyttänyt, niin laittaa sinne. Hei, hyvä, kiitos hyvästä ideasta. Mutta niin, kyllä se lähtee siitä itsensä hyväksymisestä ja itsensä rakastamisesta ja siitä, että minä olen hyvä ja minä voin tehdä näin. Ja jos joku ei tykkää siitä tai joku arvostelee, niin se on sen ongelma. Ei se ole sun ongelma. Älä välitä. Moni, joka arvostelee, niin saattaa olla vähän kateellinen, että miten toi noin uskaltaa ja kehtaa. Voi kun minäkin uskaltaisin. Ja oo semmonen kuin haluut. Palataan vielä. Täällä on torstai-ilta ja mä kuoriuduin noista vaatteista niin nopeeta, että nyt mä tajusin niinku tossa, että hei, pistetään tää päivä pakettiin, niin pistin yöpaidan päälle. Just oli live, aivan mahtava live, käykää katsomassa. Me puhuttiin siellä vaihdevuosista, sit me puhuttiin niin kuin yleensäkin raskauksista, synnytyksistä, niin kuin että naisen näkökulmasta, että miehet kun ei tiedä, miltä se tuntuu. Sitten siellä puhuttiin sisarussuhteista ja siitä, että onko isän tai äidin lapsi vai molempien. Ja tosi, niin kuin, tosi monenlaisista jutuista tuli juteltua ja aivan mahtavaa. Ja sitten lopetettiin just niin kuin tuossa, kun oltiin niin kuin hyvin asiat, niin lopeteltiin ja aivan upea live. Käy ihmeessä kattoon. Ensi torstaina kello 19 me keskustellaan päihteistä, alkoholista, alkoholismista, absolutismista. Eli siis, mitäs oot elämässä kokenut, ootko itse käyttänyt päihteitä? Käytätkö edelleen, niin kuin, jos ajatellaan niin kuin väärin, siis niin kuin justiin, että se on niin kuin riippuvuus. Ja sitten siitä, että onko läheisillä ollut tai on ja miten ne kokee ja näin. Eli tämmöistä ensi torstaina aloitan liven kertomalla omaa tarinaa alkoholiin liittyen ja sitten aletaan juttelemaan siis ihan miten te haluatte asiaa käsitellä, niin me lähdetään siitä. Eli kaikki mielipiteet ja tarinat on niin kuin ok ja meidän liveissä ei koskaan kukaan kiusaa eikä mitään, mikä on tosi ihanaa. Ja kaikki mukaan ehdottomasti. Mielipiteitä kertoo ja muuten niin kuin juttelee asioista. Jep, hei, nyt mä pistän torstain pakettiin tällä. Mä oon muuten tätä mun arpea nyt on sitten heilutellut. Tää on yhdestä kohtaa ehkä vähän vähemmän, mutta mun mielestä tää on nyt täysin irti kudoksista. Eli hän voi hyvin. Hän on irti niin kuin pitää. Mun mielestä. Mutta turvoksissa vielä niin on vähän semmoinen hankala. Mutta on saanut sen. Tänään tein tuolikyykkyä. Eilen ei onnistunut sen edellisen päivän kävelyn jälkeen. Ja on tossa jumppaillut. Huomenna on menossa Emman kanssa. Kun kuulin, että on menossa Huittisiin kirpparille, niin ruikutin, että saanko tulla mukaan vai haluatteko mennä kaksin. Sain luvan, kun sanoin, että mä en oikeasti suutu, jos ei mua oteta mukaan, koska silloin on kyse siitä, että halutaan mennä kaksin ja olla niin kuin kaksin, niin ei siihen tungeta. Mutta sain luvan. Lähdetään sitten sinne ennen puolta päivää ja ihan kiva mennä kirpparille kiertelemään ja katsoa, mitä löytyy. Ja me pistetään tällä pakettiin. Muista, että sä oot ihana ja sä oot arvokas ja rakasta ittees.
Tee juttuja, mitkä on sulle tärkeitä ja mistä sä iloitset. Me nähdään huomenna.